Tervetuloa mukaan ohjelmasarjaan Miksi nuoret jättävät seurakunnat. Tämä asia on hyvin tärkeä ja siihen on syytä puuttua, koska koko kirkon tulevaisuus on siinä, että ovatko nuoret mukana seurakunnissa vai ei. Ja vastaus kysymykseen, että miksi nuoret jättävät seurakunnat, on hyvin yksinkertainen. He jättävät seurakunnat sen takia, että on olemassa tämmöinen Darwinin evoluutioteoria, joka on vienyt Raamatun arvovallan, ja valitettavasti monet seurakunnatkin yhtyvät siihen ateistien darwinilaiseen kuoroon ja sanovat, että näinhän se Jumala teki, että Jumala käytti 4500 miljoonaa vuotta ihmisen synnyttämiseen jostakin alkusolusta, mutta ei semmoinen Jumala ole mistään kotoisin. Tiede onneksi on edistynyt tässä viime vuosina ja voidaan puhua tämmöistä tieteellisestä menetelmästä, jota lääkärikin käyttää. Mähän tarvitsen tieteellistä menetelmää, että mä ymmärrän uusista lääkkeistä, uusista hoitomenetelmistä. Tiede on hyvin tärkeää ja tämmöinen kokeellinen tiede eli tieteellinen menetelmä osoittaa, että Raamatun kertomus historiasta on erittäin uskottava. Ja tieteellinen menetelmä tänä päivänä osoittaa, että tämä tarina tästä alkusynnystä, alkuräjähdyksestä, alkuliemestä, alkuihmisestä, niin on roskaa. Se on epätieteellistä tarinointia, filosofiaa, prosessifilosofiaa, semmoista filosofiaa, että kaikki muuttuu koko ajan eikä tiedetä mihin päin ollaan menossa ja mitä sitten seuraavaksi tulee, että mitään pysyvää luotua ei ole. Tämän prosessifilosofian käynnisti tämmöinen Georg Hegel-niminen filosofi 1700-luvulla ja kaikki menee tämän prosessifilosofian mukaan. Eli meillä on siis kokeellinen tiede, tieteellinen menetelmä, joka on hyvä ja tärkeä asia ja se vahvistaa, että Raamatun historiallinen kuvaus on järkevä. Sitten meillä on tämä alkuperätiede, joka ei ole mitään tiedettä, että aina kun sanotaan, että tiede ja Raamattu ei ole ristiriidassa, niin silloin me puhutaan tästä kokeellisesta tieteestä, mutta Raamattu ja alkuperätiede on järisyttävässä ristiriidassa ja alkuperätiede on pelkkää sadun kerrontaa, huvittavaa satua. Ja näissä sarjoissa on 50 jaksoa. Joka jaksossa mä nostan esiin 4 semmoista asiaa, jolla voidaan kumota darwinilainen evoluutioajattelu, tämä prosessifilosofia viiltävällä tieteellisellä tarkkuudella. Sen takia tämä on hyvin tärkeää, että sä ymmärrät erottaa tiede ja alkuperätiede. Alkuperätieteen voi heittää jätesankoon, koska se on ateistien maailmanselitys jumalattomasta maailmasta. Ja tiede on hyvä juttu, sillä saadaan uusia apuvälineitä, lääkkeitä, muita ihmisten hyötykäyttöön. Te muistaa, että tästä on kysymys. No meillähän kerrotaan siinä alkuräjähdyssadussa, joka on täyttä tarinaa, koska kuten aikaisemmin huomautin, niin ei voida sanoa, että me tiedämme kaiken maailmankaikkeuden synnystä, kun tiedemiehiltä on 95% aineesta ja energiasta kateissa, siis puhutaan pimeästä aineesta ja pimeästä energiasta, josta kukaan ei ymmärrä hölkäsen pölähtävää, niin miten sä voit tuollaisen tietoaukon kanssa mennä väittämään, että me tiedämme, että maailma syntyy alkuräjähdyksessä, eli nyhjästiin tyhjästä aine ja energia. Tämähän on suorastaan koomista, mutta monet asiat on koomisia, mutta opi sinä olemaan kriittinen ja tee hankalia kysymyksiä. Ovatko atomit elämää varten suunniteltuja? Ja sitten mennään tarkemmin katsomaan niitä, kun aikaisemmin puhuin, että nämä luonnonvakiot on suunniteltu niin, että täällä voi ihminen nähdä, kuulla, haistaa, maistaa, elää turvallisesti. Ne on todella viritetty siihen käsittämättömällä tarkkuudella. Niin samoin myös nämä atomit, mistä elämä on tehty, on käsittämättömän hienosti suunniteltuja. Se on mykistävää, kun mennään yksityiskohtiin ja se suunnittelu paljastuu aina yksityiskohdissa. Sen takia ne yksityiskohdat on niin tärkeät ja sen takia luonnontieteellinen tutkimus on hauskaa, mielenkiintoista ja mukavaa, koska se ei tuhoa uskoa, vaan se vahvistaa uskoa. Et monet sanoo, että
uskovat vanhemmat ennen sanoo lapsilleen, että älä mene opiskelemaan tiedettä, että sä menetät uskos, niin se on just päinvastoin, että mitä enemmän sä tieteeseen tutustut, sen varmempaa on, että Raamatun maailmanselitys on totta. Eli atomit on hienosti suunniteltuja elämää varten. Meillä on esimerkiksi tuo timantti tuossa, niin timanttihan on yksi hiilen muoto. Ja timanttihan on siis hiiltä. Ja se on hyvin jännittävä siinä mielessä, että koska hiilellä on semmoinen isotooppi kuin hiili 14, niin jonka puolintumisaika, eli puolet siitä isotoopista häviää 5700 vuodessa, ja sitä isotooppia ei enää löydy tuon 50 000 tai 100 000 vuoden kuluttua, niin se vaan niin kuin hävii sieltä ja muuttuu C12, niin, tai siis se palautuu itse asiassa typeksi, mutta se on sitten tekninen juttu, mutta sitä hiilen C14-isotooppia ei pitäisi timanteista löytyä, koska väitetään, että on miljardien vuosien ikäisiä, niin no nyt kun on timantteja tutkittu, niin kaikissa on tätä nuorta hiiltä. Eli se on hyvä markkeri siinä mielessä, että kun timantissa on nuorta hiiltä, niin ei se voi olla miljardia vuosia vanhoja, se voi olla korkeintaan joitakin tuhansia vuosia vanha, 50-100 000. Eli hiili on myös sellainen, että se muodostaa tuommoisia renkaita, se muodostaa elämän molekyylejä, että hiileen tulee niin kuin tässä, jos myös hiiliatomi olisi tämä appelsiini tässä, niin siihen voidaan tyrkätä 4 erilaista molekyyliä tai ainetta, niin siitä voidaan tehdä tämmöisiä molekyylejä, millä saa elämää aikaiseksi. Ja ainoa vaihtoehto on pi hiilelle, ja mä palaan siihen hetken kuluttua, mutta nämä kaikki aineet, mitä täällä on, mä sanon, että luonnon perusvuorovaikutukset, luonnon vakeut on suunniteltu sitä varten, että täällä voi ihminen elää, niin samoin kaikki atomit on hyvin tarkasti suunniteltu elämää varten, että hiili on ainoa, millä pystyy luomaan elämää, ja se on syntynyt sitten tämmöisessä, nämä käyttää hienoja sanoja, triple alfa-prosessi. Mitä se sulle sanoo? Ei mitään. Eikä se sano mullekaan mitään muuta kuin, että mä tiedän, että jotenkin 4 heliumia puristettiin jossain tähden ytimessä kasaan, ja siitä saatiin sitten hiiltä, niin kuin, joka oli varsinainen ihme, niin tämmöisiä juttuja ne kertoo, mutta ei niihin tarvii niin kuin perustaa ateismia. Ja sitten tuossa on tuo rauta, niin ilman rautaahan me ei voitaisiin elää, koska rauta, Fe2+, raudan muoto, kuljettaa happea, että sen pitää olla semmoinen rauta, mistä on poistettu 2 elektronia, jotta siihen voidaan kiinnittää happia, joka sitten hemoglobiinissa kuljettaa meille happea, niin ei sen käy mikä tahansa rauta, vaan se pitää olla tämmöinen Fe2+. Raudan isotooppi on muitakin Fe3+. Et siihen tulee sitten se rauta sinne hemoglobiinin keskelle, niin rautaa pitää olla just oikeassa muodossa, että kaikki nämä on hyvin, hyvin tarkasti suunniteltu elämää varten. Mihin tahansa sä katsot, niin joka ikinen aine on suunniteltu sen takia ja sitä varten, että me voitaisiin saada happea ja hengittää ja elää täällä. Eli atomit on valmistettu hienosti elämää varten. Voiko elämää rakentaa muusta, kuten piikivestä? No meillähän on piitä, joka olisi tämän hiilen vaihtoehto, niin sitä on paljon. Ja esimerkiksi semmoinen kuin piilevä tuolla vesistöissä, niin se tuottaa 50% siitä hapesta, mitä me hengitetään. Se on sellainen piikuori, että sä voit katsoa netistä piilevän kuvia. Ne on hämmästyttävän hienoja taideteoksia. Niin miten se ottaa sen piin ja tekee sen kuoren siihen piilevään, niin ei sitä oikein tiedetä. Se vaan tekee sen se elämä, mutta ei se niin kuin tätä selitä tätä elämää. Tässä on muuten hauska yksityiskohta se, että tuolla Saharassa on joskus ollut valtavia järviä, jotka on kuivanut ja sinne on kuivanut sitä piilevää sinne ja sitten kun tulee kova tuuli, niin se nousee pölynä ilmaan ja se pitää Amazonin sademetsää hengissä, kun se lannottaa sen, että se menee sinne pilvenä. Että tämä Jumala on niin kuin kaikki nämä yksityiskohdat suunniteltu ällistyttävän upeasti, että kaikki pelittää, koska jokainen detalji tässä maailmassa on Jumalan kädestä. Olisiko elämä kulkeutunut tänne avaruudesta? No ei tietenkään, se olisi palannut tuossa. Tuossa on kuva tuosta Mars-roverista, joka menee Marsiin, niin se on tulikuuma
Ja sitten jos meteori jysähtää maahan, niin se vastaa tuossa 1 000 000 ydinpommin paukkua helposti, niin ei siinä pysy mikään elämä hengissä. Ja tuolla kun se purjehtii tuolla kosmoksessa, niin kosminen säteilyhän olisi tappanut sen matkan varrella jo. Että semmoiset väitteet, että elämä on kulkeutunut tänne avaruudesta, niin ne on hölynpöly. Francis Crick muun muassa, joka sai Nobelin tuosta, kun se keksi ton DNA, niin koska se oli sen verran fiksu mies, niin se tiesi, että DNA-molekyyli, perimämolekyyli ei voi syntyä itsestään, niin se tiesi sen, kun se sai siitä Nobelin. Se tiesi DNAsta enemmän kuin kukaan muu, niin se sanoi, että elämä on varmaan pienet vihreät miehet on jostakin ampunut tänne elämää sisältäviä kapseleita tai sen suuntaisesti, että elämä olisi tullut muualta avaruudesta, kun se tiesi kyllä, että ei sitä täällä synny. Että tämä on tällaista hassutusta. Että tämä koko tarina meidän alkuperästämme, mitä tuolla oppikirjoissa on, että on elinkelpoinen maapallo, tämmöinen sininen marmorikuula ja siellä tapahtuu tämmöistä alkuliemessä tämmöistä esibioottista synteesiä ja siitä tulee sitten tämmöisiä molekyyliketjuja, jotka pannaan tämmöisen rasvapallon sisään, niin jos ne pannaan rasvapallon sisään, niin nehän kuolee sinne, ei ne pääse sieltä ulos eikä sisään. Niin. Ja sitten siitä kehittyy alkusolu ja sitten siitä alkusolusta kehittyy miljoonia lajeja, niin tämähän on kaikki pelkkää roskaa. Jokainen askel tässä on täysin mahdoton. Se voidaan helposti osoittaa kokeellisella tieteellä mahdottomaksi sadun kerronnaksi. Ei tämmöistä tapahdu. Kuitenkin sitä opetetaan koulussa. Mä oon joskus miettinyt, että pitäisikö koulut haastaa oikeuteen siitä, että he opettaa niin kuin näennäistiedettä. Että koulutehtävään lainsäädännössä olisi niin kuin opettaa oppilaille jotain järkeviä asioita, mutta se, että siellä opetetaan niin kuin näennäistiedettä totuutena, niin musta se olisi oikeusjutun paikka. Että koulut ja oppilaitokset voisivat haastaa oikeuteen siitä, että ne opettaa tämmöistä kaunista tarinaa. Niiden pitäisi keskittyä kokeellisen tieteen, tieteellisen menetelmän mukaisen tieteen opetukseen. Ei tieteellistä menetelmää saa väärinkäyttää niin kuin yhdistämällä sitä alkuperätieteeseen, joka on pelkkää hölynpölyä. Kosminen, kemiallinen ja biologinen evoluutio, ne on kaikki luonnonlakien vastaisia tapahtumia. Langenneessa maailmassa, missä me eletään, niin kaikki rappeutuu vähitellen eikä suinkaan kehity miljooniksi lajeiksi. Ja tämän kuvan mukaisen tapahtumasarjan opettaminen on siis mielestäni rikollista, koska sitä ei voi osoittaa oikeaksi tieteellisellä menetelmällä. Ja tällainen merkillinen pelleily menee läpi vain alkuperätieteessä, että sä saat opettaa ihan mitä tahansa hölynpölyä tukeaksesi ateismia ja vankistaaksesi ateismin valtaa, mutta Jeesuksesta et saa koulussa sanoa sanaakaan, etkä saa sanoa, että Raamattu on hyvin järkevä kirja ja sopii hyvin tieteelliseen menetelmään, puhumattakaan siitä, että sä sanoisit, että se on totta. No, annetaan ihmisten itse ratkaista, onko se totta vai ei, mutta perustana täytyy olla tieteellinen menetelmä. Ja nyt me nähdään, mitä yhteiskunnassamme tapahtuu, kun lapset ei enää tiedä, kuka on Jeesus, kuka on luoja, mitä varten me täällä ollaan, mihin me ollaan menossa. Jos tätä ei opeteta, niin ei ole mikään ihme sitten, että tapahtuu hirvittäviä tekoja, alaikäiset kohtelee toisiaan hyvin raasti ja julmasti. Tämä on pelottavalla tavalla yleistynyt. Ei sitä ollut silloin, kun Jeesuksesta kerrottiin koulussa. Mutta palataan tähän asiaan vielä seuraavassa jaksossa. Jos haluat pitää nuoret seurakunnassa ja palauttaa Raamatun arvovallan muillekin seurakuntalaisille, tue tätä ohjelmaa. Tukipuhelin 0600 020 30. Puhelun hintana on 13 €. Tilitiedot näkyvät ruudussa. Käyttämällä ruudussa näkyvää viitettä tukesi kohdistuu tälle ohjelmalle. Kiitoksia.